kiili. Mennään täältä eka 5. Eli tää vaan kopioitiin tänne. Ja sitten lisättiin kuvat. Sitten tuolta pystyy tuolta asettelusta laittaa tuon sijainnin, että se on niinku tossa tekstin keskellä. Sitten lisättiin vaan viittaukset, lisäotsikko, kuva ja OK. Että sai sen tuohon alas ton kuvatekstin ja sitten lisäkuvaluettelo. Niin sitten sen sai tonne alas. Että näkyy noit millä sivulla mitäkin. Sitten 6. Täältä lisää taulukko. Sitten kuinka monta haluaa noit lisätä, niin lisätään taulukko. Sitten noin mä vaan tummensin tai laitoin tuolta noin opiskelijan arvosana. Ja sitten samalla tavalla tuolta viittaukset, lisäotsikko. Ja sitten vaan laittaa tosta, että kun tuossa laittaa valitun kohteen alapuolella, niin sitten vaihtaa sen nyt yläpuolella. Ja tuolta, että taulukko. Niin sitten kun laittaa ton niin kun laittaa ton taulukkoluettelo tai kuvaluettelo, niin saa ton taulukko 1 ja taulukko 2. Ja näin. Sitten 7. Taas kopioitiin tää teksti. Sitten mä taisin laittaa lisää. Ylätunniste. Sitten mä valitsin täältä vissiin ton. Joo, toimissa on noin 3 saraketta. Niin toi nimi, päivämäärä, sivunumero. Ja sitten alatunniste. Niin sinne vaan sit ton kuvan. Mikä on sit kans niinku vaihtuu tolla. Tai et pysyy niinku kaikilla sivuilla. Sitten 8. Tää oli tää kutsu. Tuolla on toi toimisto. Nyt mä täällä mä piirtelen. Noin. Niin tuolla on toi toimisto ja tarvike ja sit toi päivämäärä. Mä en saanut sinne sitä logoa. Sitten tässä on tää, miten tää on laitettu tää teksti. Mun mielestä mä vaan tuolla syvensin sen. Joo. Sitten tässä on ne tekstit. Mä en tiedä, halusiko ton nimikirjoituksen tai ton nimmarin toi Minttu-kiili, niin mä en tiedä, halusiko sen niinku. Mä nyt vaihoin vaan tuota tekstiä niinku lajia mun mielestä tossa. Joo. Et toki, jos sä olisit halunnut niinku piirtäen sen tai jotain, niin sit ois voinut vaan laittaa täältä, että piirrä ja sitten tästä jotain tälleen kirjoittaa. Mutta en tiedä nyt mitä halutaan, niin mä nyt laitan se vaan noin. Sitten 9. Tää oli tää. Jes, lisää. Sitten se oli se Smart Art. Kehä. Tuolta toi. Sitten vaihdetaan väriä. Laitetaan vaikka toi. Sitten se oli tää kiiltävä pohja ja sit tosta vaan niinku tekstejä muutettiin. Tässä oli tää eka ja sitten tässä oli tää toka. Noin. Ja sitten 10. Se oli tää. Ai niin. Et noin piti laittaa vaan otsikko. Tää. Tuolla laittaa se oikea ja sitten noin sama noin kuvatekstit tuolta, lisäotsikko. Täällä on tää mun kuva luettelo ja noin se noin alat luvut. Ja sitten täällä oli vaan lisää sisällysluettelo, niin mä myös laitoin vaan tuon muodollinen, mistä näkyy tosta tolleen. Ja joo, lisättiin kuvat samalla tavalla kuin siinä ykköstehtävässä. Ja joo.